Miksi on niin nälkä? Bro, vannon et söin just viikko sit, bro. Kuukausi sit aloin syödä vasti ku hemoläjiä lautasella, bro. Bro, pari vapaspäivää ei tunnu missään, bro. Tää on mun first safko viikko. Ihanko tää ois toka safka vuoteen? Niinku taivaas. Bro, vannon, et mä syön vapaspäiviä niinku tarvii. Mä vannon, bro. Bro, vannon syö vavasta. Kuukaus vavasta viikosta, bro. Onks elämä elää ku on musta, bro? Onks mä musta, bro? Niinku musta lammas, bro? Jos on musta, niin voiks sanoa sen sanan niinku... Bro, et sä oo musta, bro. Ootko sokkea vai hä? Vai ootko tyhmä niin puulappu tyhjällä kadulla, bro? Mut bro, syö bro kepuu ku fafast. Et sä syö fafas päivää viikkoa kuitenkaan, bro. Bro, vannon on musta ku lammas, bro. Tai musta koira, tai musta kissa, bro. Vannon on, bro, musta, bro. Must tuntuu, että on musta lammas tässä seinässä, bro. Onks kade, bro, ku et on musta, bro? Voi lähteä kauppaan hakee juomista, jos myönnät, bro. Vain voitit, bro, bro. Maksa sulle femman tai jotain sit juomis, bro. Rahat on väiskukkelalla, saatana. Vittu, mä lähden kaljalle, perkele.